No niin, nyt tehdään vielä tästä sähkökorrosiosta. Hihuli, hei, täällä on Mikki Hiiri merihädässä. Meillä on tämmönen hieno alumiinivene. Ja nyt meillä on niin kuin sanotaan niin sanotusti huonot maasähköt. Eli tämä vastaa sitä tuota kuparia, mikä on siellä sähkökaapin juuressa tuolla maissa. Se nyt on ihan sama, onko meillä 12 volttia vai 230 volttia tai 400 volttia se jännite, mutta kumminkin virtapiiri siinä tulee, koska jos paatin runko, tämä alumiininen hieno pusteri tässä nyt, niin tuota, tai joku, se voi olla terästäkin, ei sillä ole väliä. Niin tuota, voi olla myös lasikuituveneen potkuri tai perävetolaite. Niin jos sen jänniteero tähän tuota, meriveteen, jos siihen tulee jänniteero, niin silloin alkaa syöpyminen. Nyt meillä on 12 volttia tämä jänniteero tässä vaan. Ja tota, pannaan päälle tuosta niin kuin sähkö siihen. Kauanko veikkaatte, että toi pysyy pinnalla, niin kuin toi, onko toi 0,2 toi folio, niin syöpyy puhki tuosta noin. Otetaan tarkemmin täältä. Ota sää sen. Otan tämän. Me nähdään tuolta, kun se rupeaa poreilemaan tuolla. Voitais muuten ottaa tää irti tästä hetkonen. Näette, kun siellä on kuplia oikein. Katsotaan kauan toi kestää tossa toi kippo. Toi on, jos te näette jossain niinku teidän paatin ympärillä jossain niinku kuplia, niin se on aina huolestuttava juttu. Tähän periaatteessa tämmönen, tästä tulee vetyä oikeastaan tosta nuo kuplat, mitä tässä on. Elektrolyysi. Katsotaan kauan se kestää tossa. Kuuletteko ton kuhina? Nyt on mennyt ehkä 3 minuuttia. No niin, nyt on mennyt 20 minuuttia. Meidän vene rupeaa vuotamaan. Selitä sit se kuparin ilkkana. Tää oli hetken aikaa toisinpäin tää sähkö tässä niinku tuota plussa ja miinus, kun mä en muistanut kummin päin tää menee elektrolyysistä homma. Mutta kuitenkin. Niin mut meidän vene rupeaa vuotamaan pikkuhiljaa, eli sinne on tullut jo jonkinlainen reikä. Koska tuo oli ihan kuiva, ei silloin vettä yhtään. Ja toi on tehty vielä niin, että sinne, se on taiteltu niin, että siinä ei tota reikää ole. Niin eipä sinä tarvinnut kuin parikymmentä minuuttia olla 12 voltin vuoto mereen, niin se oheni sen verran, että siihen tuli reikä. Siitä se kuulkaas nyt uppoa valitettavasti. Se on kyllä niin kevyt, mä en tiedä uppoaksi, mutta kyllä se nyt väsi tulee. Mm. Tässä nyt pannaan vähän painoa. Pannaan sen lisää näitä huoneen sähköasennuksia tuonne kyytiin. No. Näin. Surkea sähkö. Niin se on kaikki. Onko meillä lisää tänne vielä? Tässä on vielä vähän tuommoista folioja. Mä tämmöisiä sokeripaloja ja kaikkea. Kohta on Mikki Hirimeri hädässä. Tässä on kallellaan jotain. Katsokaa, kun se kallistuu jo tuon meidän paatti. Ai ai, vesi lastissa. Siihen se hyytyy. Tämähän sitten... Tämä ilmiöhän käy myös sitten niin, että jos teillä on niinku tuota niin moottori tuolla, no, tuolla veneessä. Ja sitten se moottori on irti rungosta ja sitten tulee potkuri tänne läpi. Ja nyt tämä paatti on vaikka rautaa, niin se voi olla rautaa se potkurikin. Mutta silleen, että siinä potkurissa ja paatin rungon välillä onkin jänniteero. Ja sitten käytetään sama ilmiö. Apua. Nyt meillä on keulahytissä jo vettä. No, se on, nyt se kallistuu jo hyvää vauhtia. Sinne menee. Niin tuota, niin. Ja tämähän on vaan niin kuin sitten, niin kuin, no maa sähkö on yleisin ongelma. Eli suoja erotusmuuntajan väliin, tai sitten huolehditte muuten, että teillä on hyvät sähköt siinä. Mutta ihan akkusähköllä alumiinifoliopaatti uppaa. Joo. Näin. Nyt heippa teille. Toivottavasti tästä tuli jotain apua tästä asiasta. Muistakaa, älkää laittako paatin runkoon minkäänlaisia sähköjä missään muodossa. Koittakaa pitää kaikki sähköt irti, niin akkumiinukset kuin maasähkön johot paatin rungosta. Ja tuota, käyttäkää suoja-erotusmuuntajaa, jos teillä on maasähköjärjestelmä enemmän päällä. Ja tota, autoista sen verran, että autossahan toi miinus nyt on kytketty sitten aina runkoon. Siellähän, siitähän se tulee, että miinusta sanotaan maaksi. Tavallaan, vaikka sen kumpi maa ole. Autoissa voi käyttää runkomaadotusta, paateissa älkää tehkö niin. Mitoittakaa johdot oikein, katsokaa netistä
mikä koko millekin tuota amperimäärälle. Ja käyttäkää niitä sulakkeita. Ei niiden tarvitse tämmöisiä olla, mutta nämä on tosi halpoja. Aina kun 4 euroa suunnilleen chibale tämmöiset. Nämä on käteviä. Näitä voi käyttää myös tietyssä määrin kytkimenä päälle ja pois. Ja ei niitä näitä tarvitse olla. Voitte laittaa niitä lattasulakkeita, kunhan on sulakkeita. Ja tehkää liitokset huolella. Noudattakaa kaapelin koko ohjeita, niin kuin sanoinkin. Silloin ollaan aika turvallisella vesillä. Ja muistakaa, tosi pitkissä kaapelivedoissa, niin mitä pienempi jännite on, sitä isompia kaapeleita tulisi käyttää poikkipinta-alaltaan. 230 voltin 20 metrin roikka ei paljon ahista siellä niin isolla jännitteellä, mutta sitten mennään 12 volttia ja vetää vaikka paatin keulasta perään pitkä johto. Ja siinä tulee niin paljon vastusta, ei siellä ole enää kuin 11 volttia jäljellä, vaikka toiset päästä menee 13 volttia sisään, jos on kuormaa vähänkin siinä. Käyttäkää mieluummin pykälää paksumpia johtoja, niin aina se toimii paremmin. Kaikkiin riitoksiin, tällaisiin ruuviliitoksiin, mitä on näihin, niin voi laittaa pikkusen suihkauttaa öljyä, jotain CRC-tä, VD40 ja muuta. Sen jälkeen, kun sinne on johon laittanut kiinni, sumauttaa vähän sinne, se estää, että se ei syövy, koska näissäkin on eri metalleja ja ne hapettuu hirveän mielellä. Öljy suojaa hyvin. Mut nyt heipat. Seuraavaan videoon sitten joskus taas tässä tulevaisuudessa. Hei hei. Kato, meidän paatti on jo melkein vuoksi. Siinä on jo iso reikä. Voi voi. Voi voi voi.